Joo, täytyy ihan keittiö nyt saada ihan kaiutkivet saada vittu, niin... Satelliitit ja suppari. Aina pitää olla suppari. Noi veitti, terävä veitti pois. Tää on oikeesti sapelli vittu. Joo. Terotattu ihan saatana. Toihin myytiin 20€ ja hinta tippuu koko ajan. Loppujen lopuksi totakin myytiin 5€ euromarketissa. No muuten ihan hyviä, mutta on kaikki ihan valmiiksi tylsiä. Mutta ihan käteviä harrastekäyttöön. Ja tosissaan niin tommotteet tulee tähän keittiökoneeseen, jotta kanssa voi paremmin. Ja seuraavaksi tulee kaiutintestiä lisää. Tulee kaiutintesti numero 1, 2 ja 3. Noin saatiin kaiuttimet sitten paikalleen. Tuossa on Lumatronin kaiuttimet. Ja merkkiä ei muista tätä. Ja aivan kaiuttimet. Nää on muovipöntö nää. Mä epäiltä. Nää ei välttämättä oo ihan ok, että mä epäilen, että nää on hyvin samanlaiset nää puukaiuttimet. Se on Lumatroni tämä. Mikähän tämä oli? 4 ohmin joku spiekkärisysteemi. 2 tiekaiutin. Elementti kokonaisuus sama. Onhan tämä nätti. Että joo. Mutta asiasta toiseen, niin kaiuttimet kiinni ja konetta päälle, saatana. Joo, ne merkillisen kaiuttimet löysi, saatana. Köytyperkele. Volume täällä, saatana, supparissa. Ei jumalauta. Kai täällä joku 3-4 tuuman suppari. Näyttäisi olevan bandpassi kotelo. Keittiö on juuri sopiva. Lähteekö toikin jo irti heti? Heiluu, saatana. No. Viirantuuma suppoopparilla. Jumalauta. Ei tosissaan, ei täällä oo. Mulla koko saatana. Kato. Joutuu itse kuoriin, jumalata. Tämäpä yllätys. Tässähän menee kuortetaidot kunniaa. Jumalauta. Mielenkiintoista operaatio. Loppuu tarvitsee paikat tuollakin. Tää tosissaan... Pannaan tuota upsilla käyntiin heti kone. Rupes heti lähtee. Pannaan sinne vähän virtaa. Ei lopu akut. Noin. Valo kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Tästä se lähtee. Windows XP. Jees. Upsilla varustettu. Myös. Sitten jos tarvitaan, niin... Järeimpiä kalustoja. Joka keittiön varuste. Fiskars ups, saatana. Siinä se latautuu. Saatana. Tää lupailee mukaan, että 12 wattia lähtee RMS-nä, niin subwooperilla. Tähän on tehokas vehjä. Magneettisesti suojattu. Toistoalueet, joo. No joo. Aika pieni on, mutta se on yllättävää, että se on jopa 5 tuuman saatava. Ettei ne vaan kusattais, jumalauta. Oh. Kaippa siellä sitten on.
tuon näkee. Ruvetaan ajaa sisään, saatana. No juu, tosissaan täällä on vasen kaiutin ja oikea kaiutin ja tännehän se kytketään sitten sillä tavalla, että R niin kuin lefti, punainen plussaa, musta miinukseen, negatiiviseen, positiiviseen, mitä nyt onko. Ja täällä sitten seuraavaa johtuu alas. Katsotaan mitä tästä tulee. Riittääkö nää johdot? Hän on solmua matkalla johon. Tosissaan. Toi tonne ja noin. Siinä se nyt sitten on. Sitten esitään vielä toi äänikortti ihan summassa. Tähän nyt ei virallisesti saisi tehdä, mutta tuo kun tuntuu vielä lataavan vielä perkele, niin et se on siinä vittu sama kuin sika pienenä. Joo, virta takaa päälle. Mistä se nyt meneekö? Kun ei näe. Menikö se nyt? Valo tuli tonne, mutta tohon ei tuu vielä mitään. Oh, ihan sama. Yes. Hyvinhän se lähti toimii. Yllättävän hyvin. Kun ajattelee tuotio, niin paljastetaan. On piltamassa ostettu saatana. Kaikki varmaan sen tiesi. Joo. Keittiökone. Vähän tuollainen pönttömainen vielä. Se on siinä semmoisia tupparin elkeitä. Joo, ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin.